neljänneksi on tänään sijoittunut pistein 20. Kilpailija numero 100, Riina Raati, Team Linea Jyväskylä. Ja Mikko Luotaan Podilehden puolesta palkinto Tomi Tsoukoon. Tässä on pronssia, pisteellä 15, kilpailija 99, Tuulia Lohivuo, Tiin Kohdi, Niinisalo. Ja pronssi voi tulla liian. Toiseksi SM hopealle pisteellä 9 on sijoittunut kilpailija numero 97. Kilpailija numero 98.